Moro. Joo, nythän meni vähän mielenkiintoiseksi. 18. päivä 9.2024. Ja tosiaan, kun itse en seuraa, sanotaan tätä tällaista perusuutisointia, eli en lue lehtiä enkä katso uutisia televisiosta, niin TikTokissa tuli tosiaan sitten vastaan näistä hakulaitteiden räjähdyksistä ja sitten heti perää radiopuhelinten räjähdyksistä ja nyt sitten viimeisimpiä, eli kolmas ja neljäs keissi oli sitten, eli oli epävirallinen vahvistamaton uutinen, että aurinkopaneelit kautta autot ja joku tekniset laitteet, niin palaa kautta räjähtelee nyt sitten. Muun muassa tuolla Libanonissa sitten. Ja ensimmäinen uutinen oli se, että tosiaan sitten niitä hakulaitteita räjähteli. Ja sehän nyt on vähän mielenkiintoinen juttu sinänsä, että ilmeisesti hakulaitteita käytetään ainakin tuolla sairaalapuolella joissakin maissa kovastikin vielä. Eli silloin saadaan helposti kiinni hoitava lääkäri tai vastaava mistä vaan. Ja se on kohtuullisen hintainen laitteen. Amerikassa se on ollut kova juttu joskus aikanaan, en tiedä miten nykyään. Mutta tuli vaan sitten siinä mieleen, että mitäs nyt tässä nyt näitä nyt useampi 1000 kappaletta ollut tällaista, jotka on mosahtanut siellä, niin miten sellainen hakulaite voi sitten mosahtaa kautta räjähtää. Ja tietenkin ensimmäisenä tulee mieleen, että jos ajatellaan sellaista tilanne, että siellä on, niissä on litiuminiakku. Ja litiuminiakussa on sitten semmoset ilmareijät, tai siis hengitysreijät, eli kun akku jostain syystä lähtee pullistumaan kautta sisäisesti niin kuin reagoimaan, niin eli yli kuumenemaan tai vastaavaan, niin se rupeaa niistä reijistä päästää sitä painetta pihalle, eli se on se kätevässä pussissa. Ja sitten niistä reijistä päästää pihalle se ylipaine, ja se ei pääse niinku leviämään kappaleiksi. Ja en nyt sitten ihan varmaa, että miten tällainen hakulaite on, että hakulaite ei minkään hävin kokoinen, se on suunnilleen tupakkiäskin kokoinen laite, että onko siellä tilaa sitten räjähteille. Ja jotenkin nyt vähän sitten tuntuu, että jos nyt sitten tutkinta pääsee vauhtiin ja selviää, että onko siellä nyt ollut räjähde vai ei, joka nyt mun mielestä olisi yksi tärkeimmistä asioista selvittää, koska se räjähde ei voi olla mitenkään iso. Sen pitää siis pamahtaa aivan turkasen lujaa, jos ajatellaan, että se on tässä vyötäröllä housun reunassa ja se tekee reijän mahaa ja voi osaltaan suolistaankin tehdä reijä. Ja niille, jotka sitten on kuollut siihen, niin sehän on täytynyt olla johonkin semmoisessa paikkaa, joka on ollut semmoisella kehon kohdalla, että se on ollut sitten saman tien kanttu vei. Tai jonkun sellaisen pääverisuonen kohdalla, mistä se sitten tulla poksahtaa sitten se pääverisuoni ja siihen ei keritä apuun sitten. Mutta jos miettii sitä akkua, niin musta nyt tuntuu siltä, että litiuminiakun, siinähän on kyllä hirveästi tehoa, mutta että se pystyisi räjähtämään sillä lailla, että se hajottaisi ihoa siinä mennessänsä, niin tuli se enemmän mieleen, että palovammaa pystyy aiheuttaa pelkkä litiuminiakku, mutta ei tekemään reikää. Eli kyllä siinä silloin mennään siihen, että niihin
hakulaitteisiin ja nyt sitten näihin radiopuhelimiin, niin niihin on jotakin osaa on muokattu sitten, kun ne on aika tiiviisti tehtyjä rakenteita, niin niihin ei tahdo niin kuin sillä, että sinne ei tahdo sopia niin kuin tavaraa. Sinne ei voi niin kuin vaan yhtäkkiä, että mäpäs nyt laitan sinne vaikka palaa jotenkin räjähdettä, niin se ei ole niin onnistu. Sitä pitää oikeasti olla tilaa, sillä se tilaa niissä ei kyllä ole. Että jotenkin rakennetta on täytynyt muuttaa radikaalisti tai itse sen laitteen ainesosia muuttaa siten, että kun saadaan siihen akku, esimerkiksi se kuumeneminen, eli akku kuumenee, sehän siihen pystytään ohjelmallisesti tekemään, eli akku voidaan antaa kuumentua, eli ajetaan prosessoria niin kovalla kuormalla, eli laitteen tietokoneita niin kovalla kuormalla, että se akku yksinkertaisesti niin yrittää antaa kaikkeensa ja sieltä poistetaan ne rajat, joilla sitä akkua säädellään, että se ei pääse sitten ylikuumaan ja kautta räjähtämään, kautta syttymään palamaan, niin ne on pitänyt ottaa pois sieltä. Ja sinne on täytynyt laittaa jotain sellaista, joko siihen sisäiseen tai ulkoiseen rakenteeseen, joka jollakin lailla lähtee sitten palamaan tai oikein mosahtaa kunnolla. Ja mua tässä nyt, se tässä mua niinku kiinnosti sillä lailla, että jos mietitään, että tässä on älykello, siellä on akku. Sitten mietitään, että sulla on tabletti, siellä on aika iso akku. Sitten on kannettava tietokone, siellä on akku. Tulevat robotit 2025 vuonna, 2026 vuonna, niissä on aivan sairaan kokoinen akku. Kaikki akkuautot, batteriautot ja sitten hybridiautot, niissä on akut. Ja hybridiautoa, siis esimerkiksi Toyotissa, niin akku on apukuskin ja kuskin välissä olevassa kotelossa. Ei varmaan ihan kaikissa, mutta siis ainakin Toyotan tietyissä malleissa, niin se on siinä välissä. Että tämähän tekee aika mielenkiintoisen jutun, että jos nyt sitten tulee sellainen tieto, että mitä ei ole modifioitu sieltä itse laitteesta, vaan sitä laitetta on, se on saatu räjähtämään sellaisenaan, eli annettu se ylikuumentua, eli poistettu ne varmennukset, niin, ja sitten se on riittänyt siihen, että se on mosahtanut, niin, se muuttaa kyllä tämän meidän tekniikan aikakauden aika mielenkiintoiseksi, koska joku halusi nyt näyttää, mihinkä niistä on, ja tuskin tuo nyt on viimeinen S-hihas, kun nyt kumminkin tiedetään, että meillä on mikroaaltoaseita, eli Microwave Direct Energy Weapon, ja sitten ultraäänilaitteita sitten kans, ja sitten muutamia muita, niistä nyt löytyy kyllä tietoa netistä, niin mitä kaikkia muuta sitten on vaan keksineet. Eli nyt aika mielenkiintoiseksi menee tämä homma, että jos se nyt pitää paikkaansa, että jollakin lailla on saatu ne aurinkopaneeli kanssa. Kun aurinkopaneeli sinänsä ei niin kuin reagoi, tai sitä ei saa silloin niin kuin palamaan eikä räjähtämään, se on niin kuin ihan selvä. Mutta se, että jos siihen suunnataan jonkin tason mikroaaltoase, joka aiheuttaa se, että se lämpenee, niin mitä se sitten tekee? Sen mä ainakin tiedän, että ne ei, siis aurinkopaneelihan on sellainen tavara, että se ei tykkää lämmöstä. Eli jos sen takia siellä on muun muassa alla tilaa, ilmatilaa niiden paneelien alla, että se pääsee niin kuin hengittämään, eli se jäähtyy. Ja elinikä silloin paranee ja pitenee, kun se jäähtyy se paneeli. Mutta se, että tuli sitten mieleen, että sitten aurinkopaneella sen pitää olla sitten ne jännitelaitteet sitten, niin niihin tietenkin ne on internetissä kiinni. Pääsääntöisesti kaikilla jollakin lailla. Ja myös sähköä tietenkin, kun ne kuljettaa eteenpäin, niin sähköverkossa voidaan kuljettaa dataa. Se, että pystytäänkö sähköverkon sisällä uimaan, niin sitä en osaa sanoa niin kuin laajasti, kuinka pitkälti pääsee uimaan sillä verkossa. Pääsee ihan siellä, mutta kuinka pitkälti.
Niin, että pystytäänkö sillä lailla aiheuttaa esimerkiksi häiriö siihen sähköjärjestelmään sen aurinkopaneelin laitteisiin. Silloinhan kyllä paneelit sitten ei syty palamaan, mutta se koko inverterisysteemi voi kyllä mosahtaa sitten tai ruveta palamaan. Ei se mosahda, mutta ruveta palamaan. Akkuhan niissä ei itsessään ole. Ja sitten miettii, että kannettava tietokone. Siellä on jo aika iso akku. Tabletissa aika iso akku. Tabletissa ei ole tilaa, jos ei muuta sitä sisustaa. Kannettavissa tietokoneissa on tilaa. Siellä on melkein puolet tyhjää. Mutta niitä ei mun mielestä ollut kyseessä. Sitten on autojen akut. Autojen akuissa on tilaa. Siellä on muun muassa niitä jäähdytyskäytäviä siellä kennopakettien välissä. Ja sitten siellä on vielä se jäähdytysaine joissakin malleissa, eli se jäähdytetään nesteellä. Joissakin taisi olla, että oliko ilmalla. En ole niitä asiantuntija, mutta tämä menee aika mielenkiintoiseksi, että jos nyt käy niin, että niissä ei ole ollut niin kuin sisäänrakennettua räjähdettä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että sitten on pystytty manipuloimaan sitä laitetta, että se on ylikuumentunut, on mennyt niiden suojauksia ja varotoimien ylite, eli ohjelmistoa on silloin muutettu rajusti. Ja akut on täytynyt vaihtaa, eli akusta on se hengitysreijä poistettu, eli ne on verretty nippu, eli se on estetty se hengittäminen sillä akulla. Että kyllähän tämä antaa niinku uuden ajatuksen siitä, että kun sanotaan, että kun lataat puhelinta tai tablettia, niin älä käytä sitä samanaikaisesti. Tai sitten, että istukko autos, kun sähköauto lataantuu tolopas, niin istukko siellä silloin. Tai että jos lataat puhelinta sängyn vieressä, pään vieressä ja yön siinä laturissa. Se on aika luottavainen olla, varsinkin nykyään ne teholaturit, niin jos on viallinen kaapeli, niin siinä nyt voi sattua melkein mitä vaan. Normaali USB 2 kaapeleissa ei ole sellaista ylijännitettä, että siinä isostikaan sattuisi, mutta latureissa voi taas sitten olla toisaalta viallisia. Mutta nykyään ne teholaturien kaapelikin on sellaisia, että ne vaatii, pitää olla ehjiä ja hyvälaatuisia, että ei saatu sitten juhaa leukaa. Joo, mutta tässä nyt vähän sitten aika mielenkiintoista, eli sitä nyt sitten arvellaan netissä, että tai suuri osa arvelee ja ovat mielestään sitä mieltä, että ne tietää, mikä maa siinä on ollut takana. Mutta sitten ne ei ole sitä oikein keksinyt, että miksi ne olisi paljastanut nyt jokerikortti yhden jokereistansa. Mitä isoa oli tapahtumassa nyt, että sellainen S on verretty hihasta, että on käytetty tuollainen piilo juttu, mikä niin kuin osasi sotilassalaisuuksia tai viranomaisten salaisuuksia, että niitä ei käytetä muuta kuin äärimmäisessä hädässä. Nyt on täytynyt olla äärimmäinen hätä, koska siinä on mennyt siviilejä, viettomia siviilejä, jotka on käyttänyt niitä laitteita. Ja muun muassa nuori tyttö, ilmeisesti 8-vuotias, kun se oli kuollut sitten siitä. Että mun mielestä tästä pitäisi nyt saada vastuuseen tämä kyseinen maa sitten ja selvittää nämä asiat, että mikä siellä on nyt tullut. Ja en voi ymmärtää, että tällaista voidaan niin kuin siviiliväestön sisällä käyttää tällaisia. Ihan sama mitä siellä porukkaa kulkee, niin niitä ei voida ruveta sattumanvaraisesti tai tarkoituksellisesti listimään kansan keskuudessa. Eli silloin kosketaan siviilien koskemattomuuteen. Ja tässä on nyt menty siihen, eli tuskin sillä 8-vuotiailla tytöllä on ollut mitään tekemistä siinä porukassa sitten. Mutta sanotaan, että aika mielenkiintoinen tulee huomisesta päivästä, ja tästä videosta tulee K18 video, eli tätä ei pääse katsomaan muuta kuin kirjautuneet
YouTubeen kirjautuneet ihmiset, joilla on torsitusta yli 18 vuotta ikää. Ja mutta onhan täällä nyt joku sitten jo Yle-sivuilta, yle.fi, mä katson, täällä on luetuimmat, neljäs linkki, Lähi-Itä, Mysteerinaiden lainaus, Mysteerinaiden Budapestissa liittyy ehkä hakulaitteiden räjähdyksiin, näin operaatio kenties toteutui. No, en ole lukenut sitä juttua, eikä mun tarvitse sitä lukeakaan, koska tässä on nyt menty muutamia tunteja vasta tästä asiasta eteenpäin, ja nyt ne vasta siellä niin kuin on. Siellähän on täys häslinkin nyt tuolla maassa, tai niissä maissa, johon tätä on sattunut. Mutta se, mikä tässä on hauskaa, niin nyt täällä sitten CNN, sama yle.fi-sivu, suora lainaus otsikosta. Israel varoitti Yhdysvaltoja operaatiosta Libanonissa. Useita kuoli radiopuhelinten räjähdettyä. No nyt tästä on sitten tullut, oli Al Jazeera -uutisissa. Mitä CNN on uutisoinut, Yle on uutisoinut asiasta sitten, että siellä on nyt sitten joku sairaala sitten. Ja mitähän muuta siinä oli ollut sitten, että niitä pitää vaihtaa tai ottaa vaihtoehtoinen toimintatapa nyt sitten näihin laitteisiin, mitä ne nyt käyttää. Onko täällä nyt tarkemmin sanottu tuosta? No on täällä nyt ihan julkisesti sanottu, mutta saa nyt nähdä, mitä tässä nyt sitten sattuu. Mutta kumminkin yhtä sotilasteknologisesti edistynyttä maata on nyt sitten tässä arveltu, että kuka on nyt sitten kyseessä tuolla. Niillähän on vähän karva pystys niillä mailla toisiinsa nähdä. Mutta oli tosiaan varoitettu Yhdysvaltoja. Israel oli varoittanut Yhdysvaltoja ja siellä oli tosiaan varauduttu ja hakulaitteet oli vaihdettu muihin vehkeisiin. Eli meistä, en tiedä, oliko ne radiopuhelimekin sitä vaihdettu muihin laitteisiin. Mutta sitten nämä montako tuhatta montako tuhatta ihmistä siinä nyt sitten oli saanut. Ja sivulliset oli saanut siipeänsä nyt sitten, kun siinä ei ollut kerrottu sitten kansalle. Mutta meneehän tää vähän mielenkiintoiseksi, kun mietitään, että sä voit ajaa batteriautolla, sä käytät, niin kuin tässä minä käytän kännykkää. No, se hoksaa kyllä, jos taskus kuumaa, niin aika nopeastihan sen kännykän saa sieltä pihalle. Tablettia harvoin pidetään taskus. Mutta se, mikä näissä on hauskaa, niin esimerkiksi puhelin, älypuhelin, sillä on jatkuva internetyhteys. Ja en nyt sano muuta, vaikka otat lentotilan pois päältä, niin siellä on vielä tietynlainen Bluetooth-siru päällä, joka kommunikoi muiden Apple-laitteiden kanssa, esimerkiksi Applella ja Android-puhelimissa on samantyylinen systeemi nykyään. Sitten tietenkin on se kannattava tietokone sitten, no sitä pidetään joskus sylis pöydällä. Ja no, jos sitä pitää siinä semmoisessa virransaisessa tilassa, niin se on käytännössä siellä on virra päällä. Ja taitaa taustatoimintoakin olla netti, en ole mitannut, mutta veikkaisin, että siellä jotenkin päivityksiä kun lukee, jos siellä on virta päällä jollakin lailla. Ja sitten tosiaan ne autot ja robotti, imurit kotona, ne on pääsääntöisesti Fifiin kiinni. Eli Fifissä kiinni, eli sinun langattomassa kotiverkossasi, niissä on sisäänrakennettu akku, ei mitenkään iso, mutta jonkin kokoinen. Sitten tietenkin on robottiruohonleikkurit, ne on pääsääntöisesti internetissä kiinni, kodin Fifissä, eli langattomassa internetissä kiinni.
Ja niissä on, no niissä on 4 amperituntisesta 9 amperituntiseen akku, 36 volttisia tai sitten no voi olla 48 volttistakin ja mitähän niitä on sitten ne pienemmät, pienempiä löytyy kanssa. Että siinä mielessä niin tämä teknologia rupeaa näyttää vähän kummajaiselta, jos selviää, että niitä laitteita on vaan viritetty, mutta ei ole laitettu mitään räjähtävää sinne sisälle. Ja niin jos mietitään, että nämä kaikki laitteet on toisissaan kiinni ja jos nyt sitten sattuu, josta tulisi kyseisen maan kanssa jotakin ongelmia tai sellaisen porukan kanssa, joka tästä tekniikasta tietää periaatteessa aika, mä veikkaan, että monen maan porukat tietää näistä, että mitenkä voi hyökätä puhelimiin, mitenkä voi hyökätä tablettiin, mitenkä voidaan salaa käydä tietokoneen sisällä, ettei käy edes mitään huomaa. Haluttaessa voidaan vaikka pistää kiintolevy paskaksi ja sekaisin. Sillä että ohjelmisto käyttöjärjestelmä kaatuu ja se on siinä. Pitää ajaa, hankkia uusi SSD tai uusi kiintolevy, pyörivä. Tai jos halutaan, että joku kännykkä kosahtaa, niin ajetaan sinne vähän haittakoodia sisälle, niin en tiedä kuinka, mutta periaatteessa mahdollista. Kaikki on mahdollista. Ja nyt näitä jokereita rupeaa sitten näkymään. Ja tässä nyt oli yksi jokeri. Ja se, mikä tässä nyt tietenkin tulee mieleen, niin tämä AI, suuri uusi jumalamme, tekoäly, joka nyt joka paikassa näyttäytyy pelkästään positiivisena, niin tuleepahan vaan mieleen, että jos mietitään, että näitä laitteita siellä kyseisessä maassa on ollut, ja sitten puhutaan näistä laitteista, sitten näistä radiopuhelimista, niin mitenkä, jos ajatellaan, että näitä radiopuhelimia, niin siellä Libanonissa, niin jos ajatellaan, että siellä olisi vaikka vaatimattomasti vaikka 10 miljoonaa radiopuhelinta, niin jos ne ei ole kräkättyjä ne radiopuhelimet, eli siis niin kuin muokattuja, ne mitkä on nyt mosahtaa, ja onkin oltu suoraan siihen ohjelmistoon kiinni ja tehty sen ohjelmiston kautta se on. En tiedä, kuinka radiopuhelin pystyy niin tekemään. Pystyykö radiopuhelinta etäohjaamaan silloin, että voi vaikuttaa sen käyttöjärjestelmään? Siitä en tiedä. Varmaan ehkä pystyy. Ottaahan se vastaan dataa. Joo. Menee mielenkiintoiseksi. Niin, siitä tekoälystä. Eli jos mietitään sitä, että tekoälyllähän pystytään seulomaan. Eli on vaikka valtava datamäärä, vaikka ihmisiä. Ja sitten sieltä halutaan poimia kaikki ne ihmiset, esimerkiksi jotka on ollut tietyllä alueella käymässä tai kulkevat siellä alueella. Niin kuin esimerkiksi vaikka töissä tai iltaisin johonkin tiettynä aikana, niin halutaan seuloa sitä porukkaa. Niin se seulominen käy semmoisella oikein kunnon tietokoneella ja tekoälyllä aika näppärästi. Sinne voidaan, mä väitän, ja sinne voidaan hakusanoilla määritellä tai kartalta määritellä, että jos halutaan joku tietty alue, niin voidaan ensin kartalta hakea näitä, mitä siellä on niitä pisteitä, mihin ne ihmiset on käynyt, eli Google Mapsin kautta kerättyä dataa voidaan hyödyntää siellä. Eli kerätään sitä, että mihin ne ihmiset on käynyt. Sitten katsotaan, että onko nämä nyt sitten tätä porukkaa, jota halutaan nyt sitten kuoliaksi vähän pelotella, niin lähdetään miettimään, että mitkä asiat niitä ihmisiä yhdistää. Ja onko niissä pikaviestimissä sellaisia viestejä, jotka on niin kuin tavallaan antanut tiedon siitä jollakin lailla, että ne nyt on
jollakin lailla sitten sitä samaa porukkaa, joka halutaan niin kuin sitten ottaa hengiltä tai ainakin pelotella, niin kuinka se saadaan tiivistymään, se ympyrä, että saadaan niin kuin kohdennettua se sattuma niille, just sille porukalle. Niin siinä on vähän miettiä sitä, mutta tekoäly tekee sen nopeasti, kun sinne voidaan vetää algoritmeja sinne tekoälyyn ja ehtoja. Ja tosiaan sitä karttapuolta voidaan käyttää hyödyksi. Ja sitten kun tähän otetaan vielä mukaan, kun vuosia sitten Israelille on toimitettu Googlelta sellaisia mini-hakutietokoneita, siitä on nyt varmaan jo 15 vuotta tai jotakin, tai sen sisällä, niin Googlehan sitä vähän sai, sitä aika nopeasti vaiettiin, kun se piti olla salaisuus, mutta Google toimitti mini-Google-hakukoneita, NS-mini-Google-hakukoneita, eli sellaisia tietokoneohjelmistoja, jotka tavallaan sisältää samantyylisen hakurakennesysteemi, mikä Googlella on, niin kuin jos haet jotain Googlella, niin sen taustalla toimiva systeemi, niin semmoisena miniversiona, jota voidaan hyödyntää sitten esimerkiksi sitten terroristien kiinniottamisesta, terroristien niin kuin, eli paikkaliikennettä ja kaikkia periaatteessa pystytään hakemaan, mitä kaikkea dataa, mitä verkossa on. Ja nyt sitten, kun meillä on valokuva, luku, videokuva, luku, täys kielenkääntö, automatiikka, niin nämä kaikkihan mahdollistaa aika mielenkiintoisia asioita sitten näitä tiettyjä henkilöitä, jotka nyt sitten halutaan eliminoitavaksi, niin niiden haku on aika helppoa sitten nykyään. Että ei tarvitse kuin vaikka kaupungilla kulkija, nyt ollaan nyt Kiinaa vaikka, niin siellä on kameroita montakohan kymmentä per risteys. Niin kun sä siellä kuljet, niin koko ajan lähtee kuvaa susta, joka lähtee sinne servereille käsiteltäväksi. Ja sitten sillä tunnistetaan se henkilö ja se tallennetaan sitten se henkilö alle sitä dataa, mihin se on kulkenut, että sitten niitä kuvia. Ja nyt se nykyään sitten tosiaan kuvasta pystytään lukemaan ihan mitä tahansa, eli kuvasta voidaan tosiaan tunnistaa se henkilö, mutta sieltä voidaan myös tunnistaa se, mihin se on ollut ja koska se on ollut. Ja siis dataa on valtavasti, mutta ei lähdetä tuohon enempää. Mutta mielenkiintoiseksi menee. Sinänsä aika hauska, että jos mietitään tätä meidän avaruusalusta, eli äiti maata, eli tällaista maapalloa, mikä kelluu tuolla avaruudessa. Ja sitten paljonko täällä on porukkaa ja paljonko täällä on eri maita täällä maapallolla. Eli niin pakostakin niin kuin miettii sitä, että ei siinä nyt hirveästi tarvitse, kun maapallon päällinen on tyhjä. Eli jos oikeasti isopäät rupeaa isoilla aseilla leikkimään, niin kyllä aika kylmää kyytiä tulee tällä meidän pienelle pallolle ja se asukkaille ja sukupolvien laajuinen perimävikasysteemi ydinpommeista ja muista vastaavista tällaisista pommeista, mitkä pilaa ilmakehän ja maan, mihin eletään ja kasvatetaan ruokaa. Että ilmeisesti nämä meidän päättäjät, niin ne ilmeisesti ei tajua sitä, että kuinka ainutlaatuinen paikka tämä maapallo on. Eli siis iso pallo avaruudessa, joka pyörii itsensä ympäri ja pyörii aurinkoa ja mitä kaikkia ympäri. Ja sitten vielä galaksissa pyöritään ja galaksi pyörii galaksien joukossa. Että tämä on niinku kummallista sinänsä, että tällaista tapahtuu. Että mitä
mitä järkiä tässä kaikessa on, että me pilataan tätä meidän maapalloa, mihin me eletään. Että jotenkin tuntuu siltä, että jos katsoo Marsia, ja Marsissakin on ollut vettä, että onko Mars joskus ollut jotain muuta kuin tuollainen punainen pallo? Onko se jo joku pilannut joskus vuosituhansia, kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia vuosia sitten, miljoonia vuosia sitten? En tiedä, mutta pitää miettiä sitä sillä lailla, että kyllähän maapallo aika monenlaista kestää, mutta ihmiset ei kestä. Että me ollaan ainutlaatuisen avaruusaluksen kyytissä, joka vielä suojaa meitä avaruuden haitallisilta säteilyiltä ja muilta kiviltä, mitä siellä liikkuu siellä avaruudessa. Niin ilmeisesti näillä on vähän perspektiivi kadonnut meidän päättäjille. Näiden maiden päättäjille. Tätä ilmeisesti tämä maapallo pitäisi niinku uudelleen jakaa ja poistaa kokonaan raha tai jotakin tältä systeemistä. Tai yritykset, isot korporaatiot poistaa kokonaan. Koska kyllähän kaikella tällaisella mesoamisella on jokin tarkoitus. Joku haluaa lisää rahaa tai pääsääntöisesti joku tai jokin haluaa lisää rahaa. Niin silloin pitää sotaa tuoda maailmaan ja se vielä on sinänsä hauska, että ihmisiä on miljoonia töissä sotateollisuudella. Ja kun tällaiset ajat tulee, niin tämä sotateollisuus niinku kasvaa niinku lumipalloefektillä, eli joka vyöryy tuolta lumista jyrkännettä alas. Se kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Ja me ei hokseta ollenkaan, että me ollaan kohta jonkin tasoisessa diktatuurista jotain vastaavaa. Ja ihminen ei enää ole sillä lailla vapaa sielu sitten siinä kohtaa, vaan me ollaan niin kuin rahantekokoneesta yksi pikku murhaina, joita halutaan sitten imeä kaikki rahat viimeiseen asti, mitä se tienaa. Vähän tällainen aika dystooppinen kuvitelma tulevaisuudesta, mutta se on ihan sinänsä hauska, että on ihan sinänsä hauska nähdä, että jos sattuu, että saa elää vielä joitakin vuosia tai jotenkin kymmeniä vuosia, niin tämä on tosi mielenkiintoista aikaa nähdä, että mitä tässä oikein tapahtuu, että mitä kaikkea niin kuin tapahtuu. Esimerkiksi Amazonilla, muistanko mä oikein uutisen, 400 työntekijää vai mitä oli irtisanottu, ja irtisanottu työntekijät oli korvattu roboteilla. Miettikää. Voi olla, että on ollut vuosia ja vuosikymmeniä töissä siellä kyseisessä firmassa, saanut sieltä kiintiän palkan, saanut rakentaa kodin, perustaa perheen, ostaa mahdollisesti auton ja ehkä jotain muuta. Ja voi olla, että on vielä velkaa ja se oli siinä. Robotti tuli ja vei. Ei naurata yhtään, ei. Sitten tässä kohtaa tietenkin voisi vähän miettiä, että mitä kaikkea roboteilla voidaan tehdä, niin periaatteessa kaikkea samaa, mitä ihmiselläkin. Jos mietitään, että säkin oot aika monesti, jos sä oot johonkin asiakaspalveluyhteyksissä, niin sä oot chattirobotille ensi yhteyksissä. No niihin on helppo keino kertoa sille niin vittumaisia asioita, ettei se osaa vastata niihin ainakaan vielä. Niin silloin se siirtää asiakaspalvelijan, niin se ei tarvitse jankuttaa sen chatin siellä, sen chattipotin, vaan se siirtää automaattisesti sitten niin kuin oikealle ihmiselle. Mutta se, että
kuinka monen työ on vaarassa, niin mä sanon, että 80% työväestöstä, niin niiden työt on vaarassa robottien tulemisen takia. Joku sanoo, että no sitten meillä on enemmän vapaa-aikaa. No, possible, me ehkä mahdollisesti on vapaa-aikaa enemmän, mutta se tarkoittaisi kansalaispalkkaa sitten, eli olisi joku palkka, millä ihminen pärjäisi, kun sillä ei enää ole töitä. Muuta kuin työttömyyspäivärahaa ja 4 kertaa hakijat töihin kuukauden sisällä, vaan mitenkä se meni. Joo, tämä meni nyt vähän ohi tuosta radiopuhelinräjähdyksestä ja näistä, mutta tämä robottipuoli 2025 eli ensi vuosi. Elon Musk meinasi, että he tekevät ihmisen näköisiä robotteja. Siellä on nyt Optima 3, kun se oli vaan millä nimellä se meni, niin on nyt työ alla. Ja sitten niitä ruvetaan rakentaa sillä, että tulee joitakin tuhansia niiden tehtaille, Teslan tehtaille. Ja en nyt sitten tiedä, että korvataanko niillä ihmisiä vai korvataanko niillä niitä teollisuusrobotteja, eli sitten en tiedä kumpaa. Robottihan on periaatteessa niin kuin kätevämpi siellä linjalla kuin tällainen teollisuusrobotti, koska teollisuusrobotti on pääsääntöisesti sidottu alustaansa. Ja se toimii vaan siinä kohteessa, mutta jos ajatellaan, että siellä olisi robotti, ihmisrobotti tavallaan, niin se pystyy jaloin liikkumaan siinä työpisteen tässä auton mukana tarvittaessa. Ja 2026 ne meinasivat, että heillä olisi jo sitten mahdollisuus, että he on jo omat saldot sitten saanut täyteen, niin sitten heillä on mahdollisuus ruveta rakentaa ihmisille niitä. Ja arvioitu lähtöhinta noin 30 000 euroa ja siitä ylöspäin on sitten vähän robotihinnat sitten ainakin tältä Teslan puolelta sitten, eli Elon Muskin porukoilta. Ja jos mietit 30 000 euroa, niin sehän on niin kuin keskivertotyöntekijän vuosipalkka. Niin, jos ajatellaan, että sellainen robotti hankittaisi vaikka sun keskivertotyöpalkan tekijäksi, niin sillä ei tarvitse maksaa palkkaa, ja sillä on varmaan 2-3 vuotta takuu ja ehkä huolto vuoren verran takuuseen kuuluu, tai huolto mukaan kuuluvana vuoren verran, ja sitten vuoren jälkeen voi ottaa joku huoltodiili sitten perävä, niin kuin näillä tulostimilla, puhelimilla ja tietokoneilla isoissa yrityksissä on niitä huoltosysteemeitä, niin vuodessa se on vasta käynyt samanhintaiseksi kuin se työntekijä, ja se ei ole pakosta ollut sairauslomalla yhtään, pois lukien sen verran, kun on ollut huoltoa, tarvittavaa huoltoa sille koneelle. Ja sitten vuoren jälkeen se alkaa olemaan voittoa tuottava yksikkö, vähän riippuen sitten paljonko menee huoltokuluja sitten kuukaudessa. Jos se robotti kestäisi vaikka 5 vuotta, niin sehän on jo tienannut itseänsä moneen kertaan. Ja kun on nyt muutaman vuoden sisällä on jo 3 robottigeneraatiota tehnyt Elon Musk, ja mitä nyt kiinalaiset sitten on jo tehnyt ja sitten nämä monet muut on tehnyt, niin aika nopeasti sitten sieltä tulee jotenkin vaihtosysteemeitä sitten, että vaihdetaan kaikki robotit uudempaa malliin ja vanhat mallit palautuu huoltojen kautta esimerkiksi sitten myyntiin sitten halvemmalla vaikka koteihin, vaikka nurmikkoa leikkaamaan tai autoa korjaamaan. Mutta sinulla jo on robotti. Voi olla, että sinulla on jo huoneistossasi imuri, robottiimuri, joka piirtää siitä kerroksesta pinta-ala kaaviota sen tietokoneessa, joka on sitten kiinalaiseen ohjelmistopäivitysserveriyhteyksessä. Ja sitten sulla on se robottiruohan leikkuri siellä, kun kertoo, minkälainen piha sulla on siinä kohtaa. Se piirtää sitä pihasta kuva, mitä se siellä ajaa sitten. On sekin hyvä sitten. Taitaa sekin mennä kiinalaiselle serverille sitten, kun sellaiset ohjelmistopäivitykset hoituu sen kautta. Mutta otetaanpas Yle etusivua vielä, että onko tapahtunut mitään uutta. Ja kello on nyt 12, eli 00:00. 39 minuuttia tällaista jargonia.
Joo, ei ole muuta kontaktia. Kommunikointilaitteita räjähtän tiistaina keskiviikkona ja radiopuhelimia ja sitten niitä hakulaitteita. Mutta aika kätevää, että ei tuota. Ei mitään uutta. Yöllä tarvitaan nukkua tällä hetkellä. Nyt arvelee sitten, että sinne tulisi joku iso operaatio nyt sitten sinne tämän lamaannutuksen ja kaauksen jälkeen tuonne Libanoniin sitten. Mutta joo, niin kuin sanoin, niin mielenkiintoisia aikoja eletään. Mutta miettikää, me ollaan tällaisessa ainutlaatuisessa avaruusaluksessa avaruudessa, joka on ääretön. Pyöritään siellä ja yritetään elää täällä pallolla ja isopojat sotkee tuolla maailmaa. Katsotaanpas, onko täällä mitään muuta. Katsotaanpas ihan kurjettaa. Onko iltaliherin lööpys tänään mitä? Ei hyväksytä evästeitä. Ei hyväksytä mitään evästeitä, usko. No joo, Iltalehden lööppi. Venäjältä provokaatio. Poikaa kiusattiin koulussa. USA-studio. Tämä päättäisi Trumpin aikakauden. 3 ekaa lööppiä. Ei mitään. Libanonista. Venäläismiehen loma-asunnosta. Ja Venäjän räjähdyksiä. Ukraina on lähettänyt jotakin sinne Venäjälle. Seuraava artikkeli. Satelliittikuvat paljastavat, että ne varautuu kaikkein pahimpaa. Suora lainaus otsikosta iltalehti.fi. Kirjoitettu 16.9. Joo, ei tarvitse Iltalehtiä enempää katsoa. Mun mielestä paskamedia. Eli puolueellista mainosklikki uutissysteemiä. Hylkää kaikki, usko. Sitten on leiskuvia kuvia auringonlaskusta. Okei, hämmentävä näkyy henkilö helsinkiläisellä työmaalla 3. otsikko. Jaa, katsopas Iltalehti, ei anteeksi Iltasanomat, oikeasti 3. Otsikko on, että Reuters Libanonin räjähdyksen yhdistettiin Israelin salapäinen tiedusteluyksikkö 8200. Tällainen se on. Suora lainaus. Kato! F-Securen päällikkö on jo kerinnyt toni laittaa, että näin. F-Securen päällikkö, näin hakulaite isku todennäköisesti toteutettiin. Suora lainaus otsikosta. Aha. No ei mua kiinnosta tuo Israelin tiedusteluyksikkö. Siellä on varmaan semmoinen porukka, joka pystyy tekemään ihan mitä vaan, kenelle vaan, mihin vaan maailmassa. Jos ajatellaan, että mullakin uniapnea-laite vieressä. Se uniapnea-laite on muuten internettiin yhteydessä ja uniapnea-valmistajan sivuille ohjelmistopäivityksen, asetuksien ja tiedontallennuksen kautta. Eli jos joku pääsisi sinne heidän serverille, sieltä se pystyisi yksilöimään jokaisen uniapnea-laitteen käyttäjät, esimerkiksi mun kone. Ja jos haluttaisiin, niin sinne voitaisiin esimerkiksi ajaa vettä liikaa sinne putkeen. Ja ajetaan vielä sitten niin kuumaksi se putki kuin mahdollista. Niin ainakin hankala yö tulisi, jos ei muuta sattuisi. Että kyllä kaiken näköistä. Pystytään nykyään tekemään, kun kaikki on netissä kiinni. No, suora lainaus. Digitoday, is.fi. F-Securen päällikkö, näin hakulaita isku todennäköisesti toteutettiin. On selvää, että taustalla on valtiotason toimija, mutta eivät kerro, että mikä on valtiotason toimija. Mm.
Hakulaitteisiin on päästy jossain vaiheessa toimitusketjuja käsiksi ja asennettu niihin räjähteitä. Suora lainaus. Suora lainaus, ettei vielä ole tietoa, missä kohtaa toimitusketjuja räjähteitä niiden laukaisu mekanismit on laitteeseen pystytty asentamaan. Mutta niin kuin mä sanoin, niin radiopuhelimessa, niin kuin tässä hakulaitteessakaan, niin ei niissä nyt hirveästi tilaa ole, tyhjää tilaa, koska yleensä se akku vie kolmasosan tai puolet laitteesta. Näppäimistö, näyttö vie osan laitteesta, ettei sinne paljon sovi kyllä mitään. Ainut olisi joku semmoinen, että akku vaihdettaisiin, eli akku koostuu kennoista ja voitaisiin sieltä vaikka yksi tai kaksi kennoa ottaa pois, eli vähän heikommalla akun kestolla se menisi eteen sen jälkeen, mutta sinne voitaisiin sitten laittaa esimerkiksi semmoinen patterin kokoinen, AA-patterin tai AAA-patterin kokoinen räjähdys sitten mahdollisesti. Ja katsotaanpas, mitä täällä sanotaan, onko täällä mitään sanottu siitä. Täällä näkyy, tuossa on räjähtynyt hakulaite kuvattu. Joo, johto on poikki piirilevyltä. Tässä nyt hetiskään ole kaikkia osia. Tässä on vähän kuoreosia ja johto. Mä en nyt ymmärrä, miksi tuossa johtoa tuossa laitteessa, koska hakulaitehan on johdoton laite ja se kytketään silloin johtoon lataukseen, kun se ladataan, jos se toimii akulla, ettei siinä ole mitään johtoja. Mutta tässä näkyy johtoja, tavallaan niin kuin se olisi ollut laturi silloin kiinni, tämä hakulaite, mikä tässä nyt on. Sulannutta tilaa tässä ja kaikkia muovikumikuoreosia. Selvästi on räjähtänyt tämä, näin näyttää se, että olisi niin kuin räjähtänyt tämä auki. Onkohan tämä nyt varmasti se hakulaite? Tämä kuva enemmän näyttäisi nyt radiopuhelimelta. Okei, radiopuhelimessakaan kyllä mitään johtoa on, jos ei joku antenni, mutta jo antenniskaan ei mene useita johtoja. Tässä johdossa menee useampi johto. Sitten täällä on lainaus, suora lainaus, että räjähdykset olivat myös niin voimakkaita ja tapahtuivat samanaikaisesti, että pelkkä laitteen hakkerointi ei tällaista tuhoa aiheuttaisi. Ja vähän niin kuin mä alussa sanoin, että se litiumin akun voima ei riitä siihen räjähdykseen. Sen saa kyllä palamaan ja sen saa kyllä mossahtamaan, mutta se ei saa sellaista tuhoa aikaiseksi, että tulisi sitten reikä mahaa oikein isosti. Sellaista se ei saa tehtyä, eli se täytyy silloin olla räjähdeainetta. Täällä on arvioitu, että yksittäisessä suora lainaus jutusta yksittäisessä laitteessa on ollut räjähdysaine todennäköisesti vain muutama gramma. Kovin paljon laitteeseen ei mahdukaan, isompi lisäys piipparin painossa olisi saatettu huomata. No, tää nyt on vähän huonosti sanottu mun mielestä. Isompi lisäys piipparin painossa olisi saatettu huomata. Mä sanoisin, että siellä piipparissa ei juuri sitä tyhjää tilaa oo. Että siellä jotakin muutama gramma sinne voi sopia, mutta sitten täytyy tosiaan rakennetta muuttaa sillä, että siitä rakenteesta tehdään sitä räjähtävää ainetta, tulee siihen rakenteeseen itsessään. Eli vaihdetaan sitä sisäistä rakennetta ja sen sisustan osia kautta akun osia. Mutta mä veikkaan, että huomenna saadaan tietää, mitä siellä on tapahtunut.
Joo. Nyt on aika lopettaa. Mutta kaiken näköisiä teorioita maailmalla tosiaan liikkuu, ja yksi oli niistä se, että ohjelmallisesti mennään sisälle, mutta tosiaan sitä ei saada niin voimakkaaksi, että siellä oikeasti sattuisi räjähtämisiä. Mutta kaikenlaista muuta vaikuttamistahan voidaan kaikkiin teknisiin laitteisiin tehdä, jotka internetissä on kiinni. Ja jää nyt nähtäväksi sitten, että mikä on se seuraava S, minkä ne vetää hihasta johonkin vaiheessa, koska ei ne viimeistä jokeria koskaan käytä, vaan niillä on niitä työvälineitä useita, mitä ne voi sitten käyttää tarvittaessa tiettyihin tilanteisiin, mikä on heidän mielestään oikeutettuja. Ja jos olet silloin väärällä puolella sitä, joka on oikeutettu elämään ja toinen ei ole oikeutettu elämään, niin silloinhan sattuu tällaista. Kiitos.